Toinen tässä. Toinen on downis. Sinne selppaa nyt. Oh, no way. Where's the footsteps? Nice, thanks. Se on varmaan tuolla. Mua tähdätään. Joo. Hyökkää mulla on. Crackis, se on ihan täydessä crackis. Downi. Downi sen rekan takana. Hyvä. Itse tää onkin helppoa pistää. Yks crackki taas. Hyvä. Yks assisti. Yks double kill. Hehehehe. Joo. Tos! Ei ollu kattori. Se olikin kuollu, joka vaan lenteli. Täs! Noin. Mä sain siihen semmosen yhden osuman. Se crackis. Tärkeä. SMG:llä. En muuta löytänyt. Mä luulin, että se on konsolissa. Näin sä mä rupesin vaan röökittää sille Free Firea maata. Hyvä, mä menin hyvin. Nyt mä luulen, että mä saan jo superin. Pitääkin katsoa siihen oikein.